No niin, jatketaan tätä Sherlockia sit pikkasen eteenpäin taas. Jonkun verran mennytkin tätä eteenpäin. Tässä videon ulkopuolella. Mutta. Vaikeuksia on ollut. Eikä mitään ihan pieniä vaikeuksia olekaan. No niin, tämän mä pääsin nyt viimeksi. Tämä sai ratkaistua elefanttimiehen tapaus. Säästettiin elefantin henki ja tuomittiin joku muu siitä murhasta. Meillä oli hetkinen, mulla oli joku juttu mitä mun piti tehdä. Tätä mä haluaisin seuraavaksi mennä. Mä sattumalta löysin kadulta tää tehtäväni. Mut sitä ennen mun piti mennä. Siinä mun kartano mahdollisesti avaa joku ovi. Joo, tämä. Mä oon sen nyt pinnan. Ei kun en ollutkaan. Nyt mä oon pinnannut. Tämä on jo oppinut tästä pelistä, että tää on ihan tärkein asia, mitä tää pitää pinnata. Muuten ne ei oo auki sit. Vaikka sä olisit oikeassa paikassa, niin se ei näytä sitä, jos Katsotaan onko mä ihan hukas taas vai. Pitää aika paljon kaikkia alueita. Täällä oli semmoset kaivaukset, missä mä olin viimeksi. Täältä tuli ne loput jutut, että ratkesi se elefanttimiehen tarina. Misäs se oli se? Tossa oli se, mistä tää peli alkoi. Täällä oli isot jutut kanssa. Edelliseen tehtävään liittyen. Tuossa se oli muuten jo. Me ollaan ihan vieressäkin. Just hyvin alkoi. Me oltiin tässä edessä. Oi voi. Mikäs tää nappi oli? Toi oli toi ja tää oli tämä ja... Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it? You know, I envy you, Sherry. Katsotaan millainen toi You can talk to kuva other on. people and they won't ignore you. And I envy you. You can ignore any person you're bored with. Ensimmäisessä kerroksessa You pitäisi don't miss olla. out on much. Nice Ai when ihan a varma, dull, että unlike ei yourself. tääkään onnistu. Mulla on Well, vähän I'm sellainen flattered. tunne. Jossain väärässä paikassakin varmaan. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Joo, tää meni just niin hyvin kuin mä ajattelinkin. Tää on joku eri paikka.
Se tää sen äidin huone. Mirror. Ei täällä ole yhtään mirroria. Voisin kuvitella, että se olisi lattialta, ei osaa. Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Kurkataan nyt se kakkoskerros vielä. Tähän mä ostin taulu semmosesta paikasta. Näitä saa ostaa pikkuhiljaa näitä tavaroita This takaisin. portrait was painted some time before my father's death. I would guess it's the only depiction of him that remains. Jaa, tässä on peili. Okei, se first floor tarkoittaa sitä vaan niinku tätä kerrosta. Tännehän me nyt varmasti sit päästään. Another one. Ei! There must be something important behind it. I can feel it. Kyllä me oikeassa paikassa ollaan. Tostahan jatkuu tuohon kuvassa oikealla puolella. Eli mun täytyy nyt vaan avain löytää jostain. Oliko se avain vaan ykköskerroksessa vai? Vitsi tää taas alkaa tää. Another one. Ei There must be something important Jaa, behind nyt it. I can tapahtuu feel it. jotain. Hetkinen, mitä sun tässä piti tehdä? No niin. I had a surprise for my mother. I was holding an ancient Greek vase, or rather, quite a big piece of it. Pitäisikö me toi vaasi nyt sit etsiä vai? You had a shovel with you, John. I remember now. We dug up the vase from Greek ruins here on Cordona and were eager to show my mother right away. Mitäs sit tapahtuu? No niin. For some reason, the door was closed. We knocked. But nobody answered. We thought that she was busy. So we left the vase and ran downstairs. Downstairsiin mennään. Mennään hakemaan avainta. Ehkä. Voinko mä painaa toi tähän? Another one. There must be something important behind it. I can feel it. I decided to gather some archaeological tools in order to take a closer look at the vase. But then we heard something, didn't we? Yes. It came from upstairs. Vaasi putos. The vase was broken, shards scattered all over the floor. And your mother was standing at the door. Indeed, John. I doubt it was her. Let me concentrate. Otto Richter was standing there, furious at us. Dr. Richter told us never to disturb my mother when the door is closed. He said she had broken the vase. But we didn't believe him. I bet he smashed it. Okei. Upeinen trofi. Aivan mahtavaa. Ja nyt me The things päästään are still tännekin. here.
Presumably Mycroft never felt the need to sort through it all. Or couldn't bring himself to. No. Kiva Put it onnistuukin välillä behind him jossain. and moved on. My brother is not one for sentimentality. Täältä aukeaa todennäköisesti joku uusi tehtävä, mutta tää on niinku päätarinaa. Mä oon mennyt nyt pelkkää päätarinaa tässä pelissä eteenpäin. Ja mennään kyllä siinä muusikotehtävään. This room always reeked with an acrid medicinal Käydään nyt tää stench. huone läpi. And here is the reason. Straps on the bed. It just doesn't look right. No, Seems this was the most frequently used medication. One dram dissolved in a glass of water, administered daily. Not to exceed 1 dose in 24 hours, not to be given to children. ihan niinku tämmönen kirja oikeasti löytyisi täältä. Oh, I would love to take a bath right now. Not this one. Surface corrosion suggests it was prone to extreme temperature fluctuations. For medical purposes, I suppose. Mikä tää ääni on? Menee turha jännäksi nyt. Look what I found. The White King is under attack. Sherry, can you save him and checkmate the opponent in one move? Jos mun pitää pelata, mä en osaa sakkia pelata. You're not obliged to be here, Sherry. We can leave any time you want. Käytiinköhän me kaikki läpi? Tossa on joku lehti. Mä en halua löytää. It's a strange feeling to read about my father's death in the newspaper. I can't recall anything except the deep feeling of loss. You were too young. It happened before we even met. It's so sad. I'm sorry.
this room always reeked with an acrid medicinal stench. And here is the reason. Mulla jäitän vaikka mitä. This picture was drawn by my mother. I recognize her hand. There's a date on it, 8th of December, 1868. This seems a bit odd. I can recognize my mother's style, but it's far too sloppy. Dated 12th of February, 1869. Kuvat mennyt vähän huonompaa suuntaan. Onko tää oikea päin? It's difficult to tell what this is meant to represent. There's no date at all. Siis oikeesti mulla jäi näin paljon eka kerran. 3. kohta menemät. No labels. I doubt it ever had one. There appear to be residues of the bottle's contents at the bottom. Nyt on kyllä paljon sanoa, mitä mä en edes ymmärrä. Do you think the doctor could have used these tools here? I hope not. My mother loved flowers. They made her smile. I remember we would bring a new bouquet every week to make her a bit happier. That's why we collected all the violet flowers we could find on the island. You're not obliged to be here, Sherry. We can leave any time you want. Looks like it was Niin, damaged by a vieläkin blunt löytyy. object. Oh, it brings back some memories. Pitäisikö tähän huoneeseen tulla joku, että mä oon kaikki etsinyt? Vieläkö mulla on joku? Mitäs toi taulu? Oliko siinä joku? On. Bars, covering the windows from the inside.
Mitäs nää nyt sanoo nää? Jaa, tääkin on tää shakki. Mun täytyy tääkin pinnata, että mä voin sitä pelata. Otetaan sen ensiksi pois ja mietitään sit uudestaan. Tää on just vähän hankala, nää täytyy aina muistaa. En mä osaa shakkia. Oh, nice move. You saved the king and checkmated the black king with the rook. Okei, mä voitin. Mä siis vahingossa oikeaan paikkaan. Apua. Mut toinen ei muuta liittynyt, mihinkä toi oli tuonne pikkujuttu. Mut joo. Sitten sain tietää minkä pinna. Tätä varmaan. Tuon mä menin äsken joo. Jaa, tämän mä voi tehdä. Tääkin on semmonen mitä mä en oo näitä tajunnut millä nää menee. Mä oon kauhealla tuurilla nää päässä. Ei hitto, nyt nää alkaa olla vähän vaikeampia. Hetkinen. Ja täällä on joku mikä muuttaa varmaan plussat miinuksiksi. Tämmöstä ei oo muuta sitten ennen ollut. Eli se olisi sit niinku toi. No millä täällä menee? Joo, -4. Ja sit riittää ihan toi. Mut sit tää menee jotenkin hankalaksi. Niin millä tää niinku tehdään? Ottaa toi käyttöön vielä. Mä en tajua oikein millä tää menee. Riittääkö se, että jos sen pistää tonne? Niin... En mä tajua. Tää mua viimeksi ärsytti. No nyt se on siinä vai? Ei kun nyt vielä miinukseksi. Ei mut sit se miinustaa. No. Ei hittoa.
Tonne ei pysty pistämään kuin yhden. Tuo joka kerta meni samalla, mä näyttäis väännöllä. Sitten jossain vaiheessa tulee se, et sen pääsee. Olisi tää kiva opetella pikkuhiljaa, millä tää menee oikeesti. En mä tajuu näistä mitään näistä ohjeista. Tässä on hyvä, kun ruvetaan käyttää kaikkia noita yhdessä, niin sit se voi mennä hankalaksi. Tässä niin selkeästi laitetaan kahta eri. No nyt se on siinä. Noniin. Huhhuh. Mun kannattaa pinnat muuta tämän ensiksi. Onkohan täällä vielä jotain? Noniin. The broken plate shards were all over the floor. Mycroft had to change his suit as the one he was wearing was completely stained. Mother was troubled that morning. Something we did upset her. Dr. Richter tried to calm her down. We had to put the tray with Mother's morning tea down, but why? It's starting to ring a bell. I think it happened in the morning. Mitäs siellä on tapahtunut? Nyt mun pitää päätellä. Tää on kanssa ihan helppo peli. Toi äijäni on todennäköisesti kaatanut sen pöydän. Niin siellä oli pöydän alla toi astiasta. Oltaisko me hörpitty sit teetä? You're not even trying. Ei mennyt Sherry. oikein. Concentrate. Kyllä me ollaan tuolla teetä juotu. Mitäs vaihtoehtoa tähän saa?
No nyt on tollakin se tarjotin. Ei se varmaan tällä ei mennyt. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Olisiko se kuitenkin tolla ja... Me ei siellä sit juotu teetä. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Onko tässä vielä joku kolmas vaihtoehto? Tuossa erikoista tässä kuuluu niinku jotain lyömistä. Niinku lyöks se nainen muka tota miestä? Heittikö se nainen se kuitenkin se pöydän muuta? Siinä kävi sillain. Eiku hetkinen. You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Joo. I don't believe you! Liars! Get away from me! It's not true! It's not real! What? Oh. Everything will be okay, Sherry. I promise. It was the morning of the 9th of April, the day my mother died. My mother, she was not just ill, but mad. God have mercy. I'm sorry. That explains. Mutta jos kyllä tätä mun luukkiin vähänkään muuttaa, se on There must be edellisestä more, tehtävästä. John, that was the morning of her death. I need to know what happened. Every time you... I just don't... Please, Sherry, leave it be. Just breathe, John. You know that I cannot leave the last stone unturned. We are so close. I know. But can we at least leave it for another day? Well, history tells us these memories are triggered by our investigation of other matters. I suspect it could not be forced even if I so desired. Thank you. How are you feeling about all this? Tell me, I'm not the only one reeling. In the end, little has changed. My mother was still unwell, just not with tuberculosis. What I do not yet understand is why Mycroft lied about it. There are precious few pieces of this puzzle remaining, John. Let us dawdle here no longer. Indeed. Wait, did you hear that? Yes. Metallic salts. What is this sailor doing here? Menkö mä nyt kuitenkin sitten tätä päätarinaa vaan eteenpäin? Tuliko tonne joku tyyppi vai? Taas pitäis varmaan pinnat joku. Varmaan tuo sitten. Place on map. Joo, ei. Se on nyt pinnattu. Katsotaan kuka sieltä tulee. Sherlock Holmes, isn't it? I was looking for you.
With whom do I have the pleasure of speaking? You could call me your new game. The rules are simple. I have something for you, but you alone must work out what that is. And that something is my prize, I suppose? You're a fast learner, sir. Mä en tiedä muuta, mitä mä tilaisin. Mä katsoin eilen menu. Porips. Semmonen annos. Painted. Okei. Aha. I cannot believe that Mr. Vogel has somehow successfully called my attention to his gallery. You're here with an invitation to visit it, obviously. My word, you are fast, Mr. Holmes. Could you explain how you came to that conclusion? Of course. Explanations are my favorite part of any conversation. Hands without any sign of regular physical activity, in contradiction to one who would most usually wear such a uniform. The paint in your hair is pink. I don't know of any military service that paints their ships pink, unless they have launched a new fashionable fleet. A sailor with the soul of an artist? I would suggest rather a gallery employee disguised as a sailor to mislead me. How many artists on the island know where I live and of my passion for deduction? Werner Vogel is clearly at the top of the list. And you've been attempting to conceal something square-shaped within your pocket. An invitation, I suppose. An invitation to Mr. Vogel's gallery. That was remarkable, Mr. Holmes. Mr. Vogel was right about your genius. I think he may have even underestimated you. This is your invitation. Please tell Mr. Vogel that the seed has been planted. He asked me to tell you to do so, if you win this little game. Farewell. Nyt tää uusi tapaus. Mut nyt mä mennään siihen muusikkoon. Mä en halua tuota päätarinaa enempää vetää. Eikö se nimenomaan oo siellä päätarinassa? Joo. My story. Mä haluan nyt mennä tänne. Vai kannattaisiko mulle mentää vaan suoraan? Kai me mennään tähän suoraan. Basaar ja Hermes. Basaaris mä jossain vaiheessa jo olinkin. Se on ollut jossain täällä. Joo, basaari. Ja Hermes. Tusa. Aina väärä nappi. Tuohon johonkin. Sitten mennään samaan vaihtaa vaatteita. Tossahan me pystytään vaihtaa ja mennään
tuohon. Mun täytyy mennä ulos täältä. You won't believe it, but Werner's other idea was to put me in a dress. Sitten fast travellerta. Tohon. Mitäs se vaatekauppias nyt sitten on? Don't miss out on my unique. Let's pick something that suits you. Ei mulla ole kyllä paljon rahaa. Mä en kuitenkin vaihtaa vaatetusta taas tässä seuraavassa tehtävässä. Missäköhän mä pystyn niinku omia vaatteita käyttämään? Oho. Täällä on muuten aika kalliitakin vaatteita. Kyllä tässä jossain vaiheessa saa sit vähän rahaa enemmänkin. Joo. Ja se hävii sieltä sikko. Kyllähän mä pystyn jossain niitä sit vaihtaa. Joo, se on hyvä, että ne hävii sieltä sit tollain. Mä nyt käytä kaikki maasta. Sitten mennään tekemään lisää rahaa, jos... A good choice. A good choice indeed. Nice affordable clothes. Mulla on joku Step arabi. right up. Mä sain tänne vähän erinäköiseksi välillä. Sitten me mennään pois täältä. Tosta. Decorate your house in oriental style. Gallery. Se on vissiin tämä sit. Jaha. Mr. Holmes, you came. Oh, how kind. Though now, of course, I realize it is because of my game, not the works on display. It needn't be one or the other. Your man's disguise was easily debunked, Mr. Vogel, but I shall admit that you planted in me the seed of curiosity. Ah, terrific! I had no doubt you'd put the pieces together. Let us call it an opening gambit before the real game begins. So, this little game of yours, what's it about? An enigma to solve.
A locked area in the basement with no windows found brutally vandalized. I have no clue how it was possible. And this locked area downstairs, what exactly was it? The under gallery. It's always shut, and I'm the only one with the key. Ah, so this is your private collection, not part of the gallery. Oh, no. It's an exclusive exhibition of eccentric pieces. Only a select cadre of artists, investors, and collectors are admitted. Not everyone deserves to have their eyes opened. What about this intrusion? What happened? Last night, I was about to leave the gallery when I heard a noise downstairs. I went to the basement, but I didn't see anything out of the ordinary. It was admittedly a rudimentary inspection. It is not uncommon to get rats down there, so seeing nothing of note, I left and locked up the building. When I returned this morning, alas, I discovered that part of the exhibition had been torched, and there was no sign of the intruder. The mystery being, of course, that all the doors to the gallery were locked exactly as I left them. And the door to the basement is the only entrance? Tästä Correct. tulee mielenkiintoinen keissi. Tell me you're not intrigued. Well, this matter is certainly within my wheelhouse. This intrusion troubles me. Please take a look around if you're willing. The under gallery is through the door at the end. I will see what I see. Tästä tulee mielenkiintoinen tapaus. You sure you don't like art, Sherry? No tää nyt härski näyttely on. Tuolta tultiin. I wish I could show you the gallery under different circumstances, but life is beautiful in its unpredictability, isn't it? Eiku mitä hittoa, tostahan me tultiin. No sekasiko seinäkello? Tuon alashan me mennään nyt. Back home, we've got a taxidermist. He's gonna have a heart attack when he sees what I bring him. A simplistic attempt at provocation. Old, and hasn't been used for a long time. Mun pitää tässä varmaan nyt tehdä toi joku juttu ensiksi. Eiku mitä hittoa?
The left step's length is shorter than the right. It indicates that the walker was lame. Ensimmäinen iso tuntomerkki. Closed with a metal bolt. Footprints. Size 9.5. Siis miksi et sä näet mulla sitä nyt heti? Toi luukku on jätetty auki. Tuohon on pistetty varmaan lapio väliin, vai en mä tee. En osaa sanoa. A true artist never shows an unfinished piece. Sherry, how about some company in that dreary chamber of yours? Leave my loneliness unbroken, John. Siis tää on kyllä tosi tyhmästi tehty, jos... Jos se... Täytyy aina voin pois tästä. Ei kun pitää painaa toi, joo, aivan. A handprint of the thing from another world. But it looks fresh, and its coal origin ruins the effect of the extra mundane. Joko mä pystyn täällä jotain tekemään? En. Pitäisiköhän mun kuitenkin olla... The parasites of creativity? Or just a reflection of the artist's recreational interests? Saturn devouring his sun. Oh, grim composition. Unflinching in its ferocity, yet somehow beautiful. Ugh, sheer vandalism. Only an ignorant person could do such a thing.
Coal fingerprints. I think we're looking for a man with a coal moustache. Ja lisää vinkkejä. Coal fingerprints. I think we're looking for a man with a coal moustache. Tässä on jotain muutakin vielä. A Malpal butt. Noniin. Palmala. Katsotaan, niin pystynkö mä tätä ratkaisemaan. Täällä oli vähän joka paikassa näitä. Hetkinen. Siis vois kuvitella, että se äijä tuli tossa. Toi on oikein. Toi lienee oikein. Et se on sitten tehnyt ne jäljet vai? Mennään se tolla. Tolla vielä. Se tuli tuot sisään. Piiloudu tonne. Mitäs tässä oli? The Kato heti intruder entered oikein. the basement through the coal chute. He used a magnet to open the hatch bolt. He accidentally pushed a shovel to the floor. Vogel heard the noise. At the sound of his approaching footsteps, the intruder hid inside the coffin. When Vogel entered the basement, he failed to notice anything strange and left without properly checking. The intruder waited until Vogel had left the caravanserai before burning the paintings in Wilde's room, but the vandalism was a cover for the theft. Nyt me mennään varmaan juttelemaan siellä äijällä ainakin seuraavaksi. Ja jäikö ton vielä jotain silti tutkimatta, mutta käydään nyt kattoo, olisiko sillä äijällä jotain sanottavaa.
The pieces are not what I expected. What do you think my collection is about? It's a reflection on mortality. Nothing lasts forever, no beauty sustains itself, and everything succumbs to darkness. Am I right? I don't know. Well, that's absurd. Of course you know. It's your gallery. There is no one answer, no singular truth, but many filtered through the subjective mind. That forgetting, embellishing, lying machine. Besides, what's wrong with a lie if it makes life more interesting? What's wrong with a lie? It corrupts the ability of others to behave freely and rationally. Men never act freely and rationally anyway. It matters not what is or isn't in the end. The only important thing is how you feel. And I simply want to feel and consume as much as I can. Don't you? Feelings are simply one's animal ancestry trying to wrest back control of the brain. I try to avoid the distraction. You try not to feel, even in a place like this? None of it moves you? To be frank, I struggle to maintain even a whit of interest in art. But, Mr. Holmes, it is joy incarnate, mankind's greatest achievement. Mankind's highest achievement above all others is objective and rational thought. I see then why you dislike art, for it means whatever you want it to. Or perhaps, Mr. Vogel, I was lying. Aha. Mr. Vogel, I have confirmed that the intruder was an average-sized, flexible Malpal smoker with a limp. As it happens, the vandalism was a cover. The true intent was to steal a painting without your knowledge. The fact is, one of the pieces from the Wild Room is not in the wreckage. What? That is extraordinary. The intruder entered the basement through the coal chute. He used a magnet to open the latch and dislodged the shovel while doing so. That's the noise you heard yesterday. When you went downstairs to investigate, he hid in the coffin. It seems I should have checked the space more thoroughly. This thief was familiar with the gallery and he was sporting a limp. Do any of your clients or artists come to mind? My, your attention to detail is remarkable, Mr. Holmes. I should introduce you to Bosch's works. Alas, I'm afraid I cannot suggest a culprit. The fire was a clever attempt to hide a stolen painting, even if it didn't fool me. I found the remnants of an empty frame in the pile of ashes. The canvas had been removed. Do you know which paintings in the Wild Room may have interested a thief? Were any particularly expensive? Those pieces belong to a well-known artist named Boniface Mercurio. They're controversial, but not of a notably high value. There's something more, is there not? I can see it in your eyes. Indeed. There is another intriguing angle. I recently received an anonymous offer for one of Mercurio's works. The sum was more than fair, and indeed could have saved Mercurio from his artistic poverty. But he declined it. Was it a performative whim? Some artists lionize pain and hardship as if their work would be worse after a meal and a hot bath. I cannot tell. But not only did he refuse the deal, he insisted on displaying the painting in the public space. I was hoping to change his mind, but artists are a special breed of stubborn. What was depicted in the piece? A bound woman, wrapped in robes, being penetrated by a red devil that stared at us, the viewer. The beast had numerous tails growing from his back, and a large crowd gathered around the pair, silently watching the orgiastic scene. Okay, well, given the nature of the other works on display, it's hard to see why that one stood out. What could possibly be its value? The evaluation of art is very subjective, Mr. Holmes. After all, art is everything. A poem, a bruise, the beads of sweat on your beloved skin. Even a masterfully solved crime. I'm not sure I see the connection. Regardless, the painting was one of a series called The Sabbath Night in Cordona. The works depict sex, violence, and other controversial acts that life, for better or worse, contains. I see. I'm not sure that you do, but that can wait for another time. So where can I find Boniface Mercurio? I know he lives somewhere in Old City, No niin, but päästään couldn't be more eteenpäin taas. specific. He's a prominent figure, so finding him shouldn't be a problem. Well, I believe I have enough to begin.
Thank you, Mr. Vogel. Your gallery certainly has unexpected depths. I'm delighted to have been able to please a friend. In return, I expect you to come back with good news. Or at least with a good story. Okei, ei tullut, että kaikki evidenssit on kollekteerattu. Mä pyörin ympyrää vaan, kato. Mä ihan piruttanut katsoin, että jäikö mut tosiaan jotain vielä tutkimatta. Se voi olla, että sen saa vasta myöhemminkin silläkin on käynyt. Kaikki mä oon toistaiseksi löytänyt. Se voi olla, että mä saan sen sit myöhemmin vasta. Sodden and mold-ridden. One presumes deliberately. No just. Löytyi se. Mä en oo tuota taulua huomannut kattoo. Näin pienestä se on joskus se kiinni. I think I'll leave the exhibition in its current state for a while. I'll call it The Art of Vandalism. Ei tää varmaan sitä muuta ollut. Eikö toi ole ihan mä katoinkin. Mä en tiedä mitä nämä bandit layerit on. Toi pääkalloi lupaa hyvä. Mennään vaikka sinne päin.
Nyt ollaan kivasti päästy eteenpäin. Ilman mitään ongelmia. Katsotaan. Nyt meillä varmaan alkoi ne ongelmat. Sitten mä veikkaan, että Merkuurio etsiminen. Apua. Help me, please. You want answers, but I don't want to talk to you, rich boy. So what happens now? Help me, please. Go back to your fancy house. Oh, I am bored. Call me when you find the art. Okei. I'm coming. I couldn't miss the party. Kirkasentymään. Take a rest, my friend. Don't. The snuff's ready. Joo, sä oot siinä. Take this! Just die! Take a rest. Give him the pepper snuff. I am invincible. Joo, se ei riittänyt. I will end you. Overcome him. Don't Mitä? rush in. I couldn't miss the party. Mitä nyt pukittaa? You're dead. Ei hitto, ei ollut vieläkään riittävä lähellä.
I will end you. Ei. Niin mun pitää muuten oikein ampua pois. Time to knock this guy out. Don't cry. The snuff's ready. Take this. We can over... No mene nyt! I'm coming. Take a rest. Give him the pepper snuff. I'll put you 6 feet under. Time to knock this... I thought we were against... Oi hitto! Ja ei se loppunutkaan. I will end you. Okei, tollain asasta. Mene nyt. Ja kun se latautuu tuolla itsellä, joo joo. I'm coming for you. Yes. Don't bother. The snuff's ready. It won't work this way. Joo. I'm coming. Too simple. Siis vieläkin jatkuu. We can overcome the brute now. I'm coming for you. Don't bother moving. Give him the pepper snuff. I am invincible. Overcome him. Ei siellä ole suoja vielä. I'm coming. Joo. He's all you... Die. I'm coming for you.
The snuff's ready. Dodge this! Too simple. Yes. Okei, mä vahingossa tapoin yhden. No niin, päästiin yksi tommonenkin. Joo. Mut sitten... Mennään käymään vaikka tuossa kahvilassa. Pakko mun se jostain jo löytää. Excuse me, just one question. Sorry, but I never heard of this. Jos varmaan puukeutuu eri tavalla, niin mä saisin ehkä vähän apujakin. Do you know anything about this? I cannot help, but I can sell your fancy suit. This isn't working. You might need a different tack. Excuse me, just one question. Why should I care about your troubles when you don't care about mine? Millais me sen nyt sit löydetään? May I ask for your assistance? If I knew the answer to that, I'd have your suit in exchange. May I ask you something? Sorry, but I've never heard of it. Time to check your who, what and what, Sherry. Who are you asking? About what and dressed as what? Joo, mun täytyy pukeutua eri tavalla. Missä os tuolla? Näin vaihtaa hiukan vaatetusta. Mä en oikein kyllä tiedä minkä näköiseksi, mutta kokeillaan. Don't miss out on my unique clothes. Let's pick something that suits you. Aha. En mä tiedä, minkä mun pitää valita. Ehkä tommonen hattu. Ehkä tommonen parta. Miksei vähän vanhemmaksikin. Mut mitkä vaatteet? Ehkä tämmöset. A good choice. A good choice indeed. Nice affordable clothes. Step right up. Excuse me, just one question. Don't annoy me with your stories.
May I ask for your assistance? I like you, friend, but I can't help you. Time to check your who, what and what, Sherry. Who are you asking? About what and dressed as what? Ei mulla oli enää rahat. Nice affordable clothes. Let's pick. Ei hittoa. Otas tommonen vielä. A good choice. A good choice indeed. Naistelakki. No. Can I ask you a question? I have no idea why you think I could help you. May I ask you something? Go back to work. I'm not answering your questions. Oh, I am bored. Call me when you find the answer. May I ask for your assistance? I like you, friend, but I can't help you. Missä on mulla se oma wardrobe? Onko se mukaan mulla siellä Mansonissa vai? Vai pitäis mun mennä hotellilla? Mennään se käymään siellä hotellilla. Mä tuli jotain ihan väärää reittiä näköjään. Siinä tapahtuu. Hetkinen. Joo. Asia selvä, ei mene sitten. Eihän mulla täälläkään mitään ollut semmoista, mistä mä voin vaihtaa. Vai onko? Mr. Sherlock Holmes, I presume? Correct. With whom do I have the pleasure? Emilio Estero. Happy to make your acquaintance. I am here on behalf of Mycroft, your brother. He is on his way to Cordona. In the meantime, he requests your assistance with a sensitive matter. My orders are to provide you with the details. I'm afraid I don't have time for this now. I hope that you will reconsider. If you do, I'll be here. Jaa, siitäkin tulee trofe. Okei, hyvä. Ja mulla toi elefantti tää pihassa. Mut tosiaan se wardrobe. Mä en tiedä mitä se sitten edes olisi se huone, jos on. Ois se nyt kiva. Tässä. Ehkä. This time I was first to pick beds. This one's mine now.
Siis eikö tässä ne pysty vaihtamaan? Onks mulla joku täällä? Morjes! Ei hyvää päivää. En mä tiedä mikä asu mulla pitäisi sit oo. Tää on se naisten lakki pois päästä. Mennään tolla ja... Ja sit ulos. Ja lujaa. Taas mulla on tää sama junttiasu. Ja sitten tänne johonkin. Kyllä mun kannattaa toi hattoni pistää päälle. You have a nerve to talk to me. Get back to work. Joo, mä oon joku työläinen. Hattuhan kuuluu ol toi. Could you help me? Why don't you talk to your co-workers? Ei mennyt niin kauheasti erilaiset olla. Miksi et sä auta Could mua? you help me? I am too tired for your questions. You obviously haven't thought this all through. Or are you just annoying these people on purpose? Mitä mä nyt vielä pystyis muuttaa? Niin se olisi niinku toi toiseksi ylin. Sitä kun saisi lisää vihreälle vai? En mä pysty parantamaan sitä enää. En näillä asusteilla mitä mulla on. Could you help me? I like you, friend, but I can't help you. Excuse me, just one question. You have a nerve to talk to me. Get back to work. This isn't working. You might need a different tack. Mä en näe nyt tota alin kuvaa mikä se on, mutta... Onks multa kuvaa edes tuossa? Eikö hetkinen, toi tarkoittaa, että mun pitää lukea joku.
Tuossa on toi kirjan kuva. Mitäs toi kirja nyt arvotte? Archives. Niin mun pitää mennä hetkinen, joo. Minä läksin poliisilaitoksella sitten. Nyt ollaan kyllä vähän pulassa. Jälleen kerran. Mä en oikein tiedä mitä mun niinku pitäis nyt etsiä. Oi voi. Prominent person. Mikä on prominent? Joo, me lopetellaan tää video nyt tähän. Mä rupeen miettimään, mitä tässä pitää tehdä.